kansalaiset, kansa on puhunut. Toivotan onnea Brysseliin lähteville. Pari sanaa vielä evästykseksi. Ensiksi, pitäkää puolenne valiokuntien jaossa. Minulla oli upea vaikuttamisen paikka tärkeän sisämarkkina- ja kuluttajasuoja valiokunnan jäsenenä. Etsikää paikkanne parlamentissa. Erikoistukaa. Kaikkea ette tekään voi ehtiä. Toiseksi, verkostoitukaa. Älkää tyytykö vain oman puolueen porukoihin. Minulla oli omat verkkoni. Hakekaa epäviralliset vaikutuskanavat. Myös käytäviltä, ei vain muodollisista kokouksista. Kolmanneksi, tietäkää, että vaivutte Suomessa unholaan. On täydellinen skandaali, miten vähän Suomen media kertoo EU:n asioista. Teistä tehdään vain muutama kevyt pintahaastattelu. Työstänne ei kerrota paljoakaan. Kiitosta ette tule saamaan. Neljänneksi, olkaa rohkeita. Vaikka katoattekin mustaan aukkoon. Teette tärkeää työtä, pitkiä päiviä, säästäkää siis itseänne ja tiimienne. Olette paljon vartioina isänmaan etulinjassa. Viidenneksi, no, eiköhän tässä ollut jo tarpeeksi. Lopun saatte itse kokea. Minä taidan nyt lähteä kalastamaan.